Jahas, siellä on kala. Nyt on kiinni. Niin. Sieltä nousee. Sieltä tulee. No niin, siellä on kiinni. Todii, ja se on hippeijä. Tyhjän pyytää taas. Päivää. Huomenta. Huomenta päivä. Kotoni tultiin taas kuhaa etsimään. En tiedä löydettäänkö. Tuossa tein testireijää. 3,3 metriä näkyy oleva vettä. Ei näkynyt vielä pohjassa mitään elämää, mutta. Ruvetaan laittaa, kunhan sinä saat siitä sen avannon, niin kaijun viritelty. Niin pilkkiä vaan sinne alle ja katsotaan, löydetäänkö. Mikä fiilis, saadaanko ainuttakaan kuhaa? Erittäin hyvä, ainakin nätti ilmaa jos ei. Niin, aurinko nousee tuolta ja nyt se on heti aamusyönti. Mut joo, ei lässytetä sen enempää, palataan tovin päästä. Jos palataan. Kun tähän paikalle päästiin, niin arvatkaa vaan, muistiko ottaa sen pilkkijäkkärän. No en tietenkään. Mutta kahto taas. Nää lukemat näyttää sitä ihan omia, en mä kerennyt säätämään, mutta katsotaan löydetäänkö täältä mitään elämää. Aamusyönti aika pitäisi olla, mutta ei näy pohjassa minkäänlaista elämää. Ollaanko liian syvällä? Menee jätiin. On siinä joku on alapuolella. Vai mikä tämä? Eikä oo. Piirtää omia. Niin, olin vaihtamassa reikää ja kelasin. Niin sieltä mennä. Huhhuh, meinasin kuhaa nousta. Joo, kyllä siellä oli. Oli kaifari pohjassa. On sielläkin on pohjassa kala. Nouse. Nyt lähti nousemaan. Iske. Ja ei, sukelti. Voi. Lähtekö uudestaan? Meinas, mutta ei lähtenyt onneksi. Noniin. Taas se liikkuu. Nouseeko? Nouse. Tämä on ihan hyvän kokoinen. Mutta ei. Ei lähe. Voi. Jahas, siellä on kala. Nyt on kiinni. Ei ollut iso kyllä. Pieni kuha. Jaha, sieltä nousee kuha. Nousee. Joo. Laski. Katsotaan, jos se saatais nousemaan vielä sieltä uudelleen. Katsotaan hiukan olevas. Jaha, nyt tulee 2 kalaa. Onkohan nuo jotain pienempiä varmaan. Joo. Jaha, nyt on ihan alla. Ottaako? Ei mitään, nää on jotain sinttejä. Voiskohan tää ahvenparvi tai joku. Tää on vähän enemmänkin tossa. Noniin, siellä on. On kala. Ota ylös! Tuleeko? Jaha, siellä on. Siellä onkin. Ahvena! Sellainen! Mitä? No niin. Ihan hyvä kokoinen ahvena. No, ahve kuitenkin. Ei voi valita. Ei voi. Jee. No niin. Sieltä nousee. No niin. Sieltä tuli. No joo, se oli semmonen pieni kuha. Nyt ollaan saatu kuhat miehen ja pohjassa joku siellä möngertää. Ehkä se nyt olisi vähän isompaa kuhoa.
Ei taida olla. Jaha, siellä olisi nyt alla kaveri. Lähteekö nousee? Tässä hiukan alaspäin. Ei oo kovin innokkaan näköinen. Mutta se katos. Jaha, sieltä nousee. Tuleeko kiinni? Tuleeko? Ihan kiinni. Tää kyllä häiriö niin paljon, että on vaikea huomata, mistä mennään. Ei, hylkäs. Pidetään pieni kahvepaussi, jos se kala rupes vaikka sitten syömään. Suos nähdään miten käy. No niin. Ei laskeutu. Meinas lähteä, mutta eipä taas lähtenyt. Tässä näitä on pienellä alueella, että tuolla päin ei mitään, mutta tultiin takas tähän, missä niitä aikaisemmin näkyy. Tässä niitä on, kun he rupesivat vaan syömään. Se taas yrittää ainakin. Tulee. Jää siihen pilki alle. Siinä. Nouse, nouse. Tääkin joku pikkukaifari. No niin, ei välttämättä ole pieni. Nyt meni pohja. Voisi olla ihan mittakuha. Onko tämä lippat nyt kameran edessä? En tiedä. Kuulettepahan ainakin, jos ette sitten näe mitään. Onko se kyllä olla aika pahasti. Siellä on taas kuhilas. Valikko affena. Ei kyllä tää kuha on. Kuha on eikä mikään pieni kala ole. Mutta pohjaan paino. Siinä olisi taas. Taas olisi kyllä hyvän kokoinen kaifari. Tulee nyt sitä pohjasta irti. Ei. Ei niin, ei. Taas tulee. Ja taas taisi mennä pohjaan. No niin. Sieltä taas meinas nousta. Mutta ei millään. Taas se sitä meinas lähteä, mutta tiedätte kyllä. No niin. Sieltä nousee. Onko kuha? Tällä tällä kameralla. Niin, millä? No, mutta oi niin luja. Affena. Komia affena. Kyllä. Joo. Jee. Asia meininki. Kyllä, kyllä. Jätkä vaan vetelee niitä kaloja. Mä en saa mitään. No, pääsee, että joku saa. Joskus näinkin päin. Kyllä, kyllä. No niin, sieltä tulee. No niin, siellä on kiinni. Oh. Ehkä just mitta. Jee, jee. No joo. Siltähän se näytti. 4-1. Ei päässyt pannulle. Pääs kasvamaan. Tulee sitten 5 vuoden päästä uudestaan. Sitten pääsee pannulle. Mutta joo, eipä siitä sen enempää. Sieltä nousee. Ei, irtos. No niin, onko kala? Ai, siellä oli kala. Oliko hyvä kokoinen? No ihan varma. Ois toi varmaan mitta ollut. No niin. Voi. Nousee. Onko siellä joku kiinni? Mikä tämä on? No kuha.
Vaan ihan pieni kuha. Jee jee. Joku pikkukala sitä taas meinas, tuli alle, mutta painu pohjaan. Jaha, sieltä tulee. Ei, ja laski. Oi voi voi. Tällä se on välillä. Todi ja tämmönen reissu. Jotain pientä tuli ja saat sormessa auki. Ja älkää ihmetelkö, kun se on verta naamassa. En ole lyönyt sitä turmiin. Se taisteli kato kuhan kanssa. Niin joo. Paini puoli tuntia tässä. Oho. Kyllä rytis. Kyllä pitää jää. Jatkuvasti jää. Mutta joo, ei mitään isompaa. Sulle pari hyvää kokoista affenta ja jep. Näin poispäin. Näkyyhän siellä niitä isoja kaloja. Kala oli, mutta vähän huono syönti. En tiedä, johtuuko siitä, että toi jää pitää hirvetä meteliin. Mutta menee ja tiiä. Mutta joo, ei mitään. Tämmönen ressu 5x5, vaikka mitä isompaa tullutkaan. Vai 6x5? No, 60x5. Mutta joo, ei sitä sen enää. Palataan taas seuraavan videon merkissä.